Siitä onkin taas pieni tovi, kun ollaan kaivettu tää kamera esiin ja alettu jotain kuvailee. Vuoden ensimmäinen postivideo. Käytin tuossa postissa katsoa, jos mitään tullut. Yksi kirja löytyi. Kiitos tuon vuoden ensimmäisestä posteista. Lähdetään availemaan ja katsoa, mitä kirjeessä on sisällä. Ja sitten mulla on pari digitaaliset lahjoitukset, mitkä käydään myös katsomassa. Ja voidaan myös noista muista vähän isommista lahjoituksista sitten kertoa jossain videossa vaikka enemmän, kun ruvetaan tekemään noita videoita. Ja jotkut, ketkä ei ole seurannut mua niin paljon tuolla Twitchissä, niin nyt mä kerron teille, että ollaan tilattu uusi pöytämikki. Elikkä semmonen on tulos meikäläisille, eli nyt alkaa sitten tulee paljon enemmän pelivideoita. Mutta pikemmittä puheitta ruvetaan kattelemaan tätä fanipostia. Haa, mun varjo tulee tähän tielle, mun on pakko lukea sillä, että se on tässä pöydällä tai jotain. Moi, täällä kirjoittaa 11-vuotias poika Helsingistä. Voisitko kuvata enemmän Assassin's Creed Unityä? Joo, Assassin's Creed Unity alkaa heti tulee, kun me saadaan tossa... Varmaan mä veikkaan, että ensi viikon puolella saadaan toi uusi pöytämikki, niin saman tien mä alan kuvailemaan, koska mä en oo nyt pelannut itestä kuukauteen, niin alkaa pikkasen syömään miestä, kun Assassin's Creed-sarja kuitenkin yksi lemppareista. GTAV Onlinee enemmän. Sun videot on tosi hyviä. Tossa on sulle ja sun muijalle tuollaiset ihmekarkit. Näytetään ne tästä. Kiitos näistä. Onkohan nämä purkat vai karkit? Tämmöiset kuin watermelonit. Kiitos, että syödään muijankaan sitten tämmöiset. Nää on vissiin bubblegummi ja toinen on vähän hajonnut. Joo, tää on purkkaa näköjään. Fitchin bubblegum. Kiitos. Ja sitten pari kysymystä. Mikä on lempipelisi? No tällä hetkellä semmonen peli, mitä mä pelaan eniten, on toi CSGO. Mutta mä oon kuitenkin vastannut noihin lempipeleihin, että Assassin's Creed-sarjat ja Uncharted-sarjat on ihan mahtavia. Mitä mikkiä käytät kuvatessasi? Mulla on yleensä joko tää mun kamera tai sit toi SteelSeries Siberia, mikä on todella huono. Elikkä tästä päästään nyt eroon, niin streamin laatu muuttuu paremmaksi, pelivideoiden laatu muuttuu paremmaksi. Sori tää, voisitko kuvata myös enemmän CSGOta? Joo, CSGOta alkaa kans tulee paljon enemmän, että jotain kompei, deathmatcheja, overwatcheja, heti kun saadaan toi uusi mikki, elikkä mä innoissani ootan sitä, että mä pääsen kuvailemaan enemmän teille videoita. Ja mä voitais nopeasti tsekkaa vielä tähän perään, että mitä ollaan saatu tonne koneen puolelle, mä viitin alkaa kuvaa tota millään, mä voisin mitä Shadowplay ilmeisesti kuvaa, mutta mä en viitin alkaa siihen, koska jos tää menee jotenkin failiksi, niin mä näytän teille tästä näin, että mitä ollaan saatu. Näettekö te sieltä? Kyllä te varmaan näette jotain, eli Santa Paperi on lahjoittanut meille Slender the Arrivalin ja Dungeon Defendersin. Ja tästä ihan varmasti tullaan tekemään muutama video ainakin tai pelailee striimeissä. Kiitos todella paljon ja me hyväksytään nyt nää, me ollaan tässä venailtu. Hän lähetti nää eilen meille ilmeisesti. Kiitos tuosta ja hyväksytään myös tää Dungeon Defenders. Mulla ei oikeastaan mitään hajua, minkälainen peli tää on. Mä oon ehkä puhelimella jotain tän tapasta kokeillut, että lisätään tääkin mun kirjastoon. Kiitos näistä. Iso kiitos digitaalisista ja iso kiitos tästä fanipostista. Ja jos vielä haluatte lähettää meikäläiselle postia, niin osoitehan on Tomi Koivunen ja Mi Poste Restante 05800 Hyvinkää. Ei tässä muuta. Meikäläinen kiittää kuittaa.